Hei, joo. Hyvää päivää kaikille. Mä olen tosiaan Päivi Naumanen Turun yliopistosta ja tämä mun esitys perustuu tähän viime viikolla julkaistuun tutkimukseen ja sen toiseen osatutkimukseen, jossa me olemme Minna Ylikainen kanssa tutkineet TE-toimiston työntekijöiden, asiantuntijoiden ja esimiesten arvioita, havaintoja, näkemyksiä siitä, miten aktiivimalli on vaikuttanut heidän työhönsä. Ja tosiaan taustalla siis tämä aktiivimallin voimaantulo, joka siis alun perin ajatuksena ilmeisesti oli, että se ei vaikuttaisi tähän palvelujärjestelmään mitenkään, mutta sitten jossain vaiheessa kuitenkin heräsi se epäilys, että kyllä se sitten varmaan niin kuin näkyy siellä se malli myös, eli syntyy tarve sitten tutkia tämän mallin vaikutuksia myös siis niin kuin palveluiden kannalta ja tämän työn kannalta. Ja toisaalta sitten itselläni niin kuin tutkijana on kiinnostus tutkia tämmöisen uudistuksen toimeenpanoa ja sitä, miten ne toimivat käytännössä. Eli kun se matka sieltä suunnittelusta ja päätöksenteosta on aika pitkä, ja mikä on nyt hyvin tullut esille tämän aktiivimallin uudistuksen yhteydessä, että miten erilainen se ymmärrys on hallinnossa sekä päättäjillä että sitten viranomaisilla kuin sitten täällä palvelupäässä asiantuntijoilla, jotka hoitaa sitä työtä. Tämä meidän osatutkimus perustuu kahteen aineistoon. Ensimmäinen aineisto tehtiin silloin tämän vuoden keväällä, alkukeväästä, sähköinen kysely, joka kohdennettiin siis kaikkiin 15 paikalliseen TE-toimistoon, kaikille asiantuntijoille ja esimiehille. Tähän me saimme vastauksia kaikkiaan 755 ja vastausaste oli siis tuo 27, mikä on aika matala, mutta kuitenkin aika yleensä tämän tyyppisissä tutkimuksissa se on tätä luokkaa. Ja tämä vastausaste vaihteli erittäin paljon siis ihan toimistoittain. Eli siellä esimerkiksi Uudeltamaalta saimme ainoastaan tuon 10% näitä täytettyjä lomakkeita ja sitten toisaalta taas tuolta Hämeestä niin kuin jopa 63%. Ja me toistettiin kaksi kertaa, pyydettiin tosiaan näitä vastaajia vastaamaan siinä alkuvaiheessa. Näytti siltä, että esimiehet eivät olleet kovin innostuneita tästä kyselystä. Sitten lähetimme heille vielä erikseen pyynnön vastata ja sitten lopputulos oli, että sitten heidän itse asiassa heidän suhteellinen osuutensa on korkeampi kuin toi asiantuntijoiden tässä aineistossa. Tämä kysely koostui tämmöisistä liketyyppisistä asenneväittämistä ja sitten muutamasta avoimesta kysymyksestä, jota tässä tutkimuksessa on kyllä hyödynnetty aika paljon, koska niihin avoimiin kysymyksiin tuli tosi runsaasti vastauksia ja ne oli hyvin kuvaavia. Eli ne tavallaan niin kuin avasi juuri sitä,
sitä puolta siitä, että miten se aktiivimalli toimii ja ikään kuin, että miksi se toimii niin kuin sillä lailla, sillä tavalla, kun se toimii. Toinen aineisto on haastattelut, eli 20 käyntihaastattelua 4 TE-toimistossa 5 työntekijän kanssa. 3 oli asiantuntijatason ihmisiä ja 2 esimiestason ihmisiä. Ja eri palvelulinjoilta, yritimme saada eri palvelulinjoilta myös ohjaamosta ja sitten näistä isommista toimistoista Uudeltamaalta ja Varsinais-Suomesta niin kuin useammalta toimipisteeltä vastaajia. Haastatteluin teemat koskivat sitten aktiivimallin ennakointia, siihen valmistautumista, tätä mallin käyttöönottoa, sen vaikutuksia asiakastyöhön ja mallin vaikutuksia palvelujen käyttöön ja palveluohjaukseen ja sitten mallin omaksumista ja myöskin sitten niitä ongelmia ja kehittämismahdollisuuksia. Ja mä menen näihin päätuloksiin. Ensinnäkin selvää oli sekä kyselyjen että haastattelujen pohjalta se, että mallilla on vaikutuksia. Palvelujen kysyntä kasvoi, käyttö lisääntyi, erityisesti ikääntyneiden ja pitkäaikaistyöttömien kysynnän seurauksena. Myös paljon palvelujen tarjonta lisääntyy tämän heränneen kysynnän seurauksena. Nämä kun tämä kysyntä oli runsaimmillaan, eli alkuvaiheessa, aktiivimallin tulon alkuvaiheessa. Eli aika paljon ostettiin sitten palveluita, useimmiten työnhakuvalmennuksia, uravalmennuksia ja sitten työkokeiluja. Eli nämä oli ne niin kuin 3 ryhmää, joiden määrä lisääntyi eniten. No haastattelut sitten tavallaan toi esiin enemmänkin sitä sitten, mitä oli tapahtunut niin kuin tässä ajan kuluessa, eli haastateltavat puhuivat niin kuin tästä alkuryntäyksestä ja sitten sen jälkeen tapahtuneesta kysynnän tasaantumisesta ja sitten ikään kuin sen asiakaskunnan tietyn asteisesta muutoksesta. Ainakin osassa näitä toimistoja oli tapahtunut siis käynyt se, että tämä parantunut työllisyystilanne oli vienyt osan niistä asiakkaista ja tavallaan niin kuin se asiakasprofiili oli niin kuin jollain lailla muuttunut. No tämän mallin positiivisena vaikutuksena pidettiin sitä, että tämä yleisesti sitä, että tämä kiinnostus ja osallistuminen lisääntyi. Palveluja kehitettiin myös itse. Niitä monipuolistettiin ja joissain toimistoissa, joissa oli haettu rahaa tähän aktiivimallin käyttöönoton tukemiseen, niin oli lähdetty sitten niin kuin laajentamaan ja kehittämään sitä aktivointia vähän niin kuin toiseen suuntaankin. Eli oli sitten lähdetty luomaan tämmöisiä uuden tyyppisiä palveluja, joiden avulla sitten yritettiin niin kuin rakentaa tämmöisiä polutuksia sinne työmarkkinoille, jotta sitten ei tavallaan niin kuin olisi tarvinnut ihmisten ikään kuin käydä uudestaan samoja kursseja, kun tässä aktiivimallin yhteydessä oli siis semmoinen ongelma, mikä tulee tuossa myöhemmin hyvin esiin, että sitten kun näitä palveluja tarpeeksi erilaisia monipuolisia palveluja ei ollut riittävästi, niin tavallaan niin kuin ihmisten oli pakko sitten hakeutua johonkin palveluun ja he usein hakeutuivat sitten
aika samantyyppisiin palveluihin. Ja joissain toimistossa sitä palveluihin osallistumista piti rajoittaa, niin kun, että sille piti asettaa määrällinen katto, mutta sitten sitä ei pidetty kovin hyvänä ratkaisuna tämmöisen niin kuin aktivointipolitiikan näkökulmasta. No, vaikka sitten tämä malli hyvin lisäsi tätä osallistumista ja tavallaan niin kuin monipuolisti näitä palveluja myös, niin sitä ei kuitenkaan pidetty tämmöisenä tarkoituksenmukaisena keinona edistää työllisyyttä, eikä sitä myöskään pidetty hyvin yhteensopivana TE-toimiston tehtävien ja palvelutavoitteiden kanssa. Eli nämä asiantuntijat olivat hyvin kriittisiä. Se oli niin kuin leimaavaa sekä kyselyssä että haastatteluissa, että tämmöinen kriittinen suhtautuminen tähän malliin niin kuin hyvin soveltuvana aktivoinnin menetelmänä. Tuossa on noita kyselystä esiin tulleita lukuja, mitä siellä oli nyt jotain niistä, eli että mistä nyt näkee sen, että miten se niin kuin arvioitiin näiden eri väittämien suhteen tämä malli. Ja valtaosa näistä kyselyyn vastanneista halusikin lakkauttaa tämän koko mallin. Ja myös haastateltavat toivoivat mallin täydentämistä, muokkaamista, perusteellista muokkaamista tai jopa siis sen korvaamista kokonaan niin kuin muilla toimivimmilla tämmöisillä työvoimapoliittisilla aktivoinnin menetelmillä. Mutta tämä, tämä suhtautuminen tähän malliin vaihteli vastaajan tehtävän mukaan aika paljon. Että tässä on nyt esitetty kolme kehittämisehdotusta, joihin vastaaja on saanut ottaa kantaa sitten, onko samaa mieltä vai ei. Elikkä siellä on aktiivimalli tulee lakkauttaa. Aktiivimallin parantamiseksi tarvitaan lisää määrärahoja TE-toimiston palvelutyöntekijöiden palkkaamiseen. Ja kolmantena aktiivimalli tulee säilyttää siihen tehtyjen viimeisten uudistusten mukaisessa muodossaan. Eli mukaan luettuna siis tämä ensimmäinen huhtikuuta tehdyt lisäykset siihen niihin toimintoihin, jotka tavallaan hyväksytään sen mallin piiriin. Että tässä näkyy tavallaan niin kuin hyvin se, että miten tämä on sidoksissa siihen työhön tämä mallin toimivuus. Että tavallaan siellä on asiantuntijoiden joukossa on lähes toi kannatus aktiivimallin lakkauttamiselle ja sitten taas laskee tolleen. Ja päinvastaisesti sitten toi säilyttäminen, että okei. Ja sitten tämän kyselyn avovastausten ja haastattelujen kautta tavallaan niin kuin hyvin niin kuin saatiin sitten tätä puolta, että miten se malli toimii siellä käytännössä. Miten se malli toimii siinä työssä ja miksi se niin kuin ei toimi hyvin. Se ei ole hyvin soveltuva, se ei istu siihen TE-toimiston työhön hyvin. Ja tämän haastattelun kyselyn avovastausten ja haastattelujen vastausten kautta niin kuin
nousi 4 tämmöistä isompaa syytä, minkä takia se malli ei ole kovin hyvä tässä työssä, tämän työn kannalta. Eli ensinnäkin sen mallin avulla huonosti voidaan vastata niin kuin erilaisten työnhakija-asiakkaiden motivaatioon, tarpeisiin ja edellytyksiin aktivoitua, minkä takia sitä pidettiin yleensä eriarvoistavana, epäoikeudenmukaisena ja myös siis väärin asiakasryhmiin kohdentuvana. Et näissä kuvauksissa sekä avovastauksissa että haastatteluissa että mallia kuvattiin niin kuin rajoittavaksi. Sitä kuvattiin niin kuin tämmöisenä mekanistisena ja massaratkaisuna. Eli niin kuin jollakin tavalla mietin, että mikä olisi semmoinen sopiva niin kuin yleisemmän tason määritelmä. Mä ajattelin, että se on niin kuin tämmöinen järjestelmälähtöinen, lähtee niin kuin järjestelmästä, Joo, ja sen vastakohtana olisi sitten nimenomaan tämmöinen yksilöllinen lähestymistapa. Ja se koettiin nimenomaan näin. Ja tämän asiantuntijatyön kannalta niin oli erityisen hankalaa. Se vaikeus, mikä siinä oli juuri se, että asiantuntijan oli niin kuin, asiantuntija tunsi niin kuin sen olonsa tai sen työnsä hankalaksi. Hän tunsi itsensä niin kuin välineettömäksi, kädettömäksi siinä kohtaa, koska hän ei pystynyt niin kuin tämän mallin avulla tai siis siihen löytämään niin kuin mallin sopivan aktiviteetin asiakkaalle, joka sitä odottaa. Ja erityisesti sitten niiden kohdalla jotka olisi sitten tarvinneet muita kuin niitä työllistämistä edistäviä palveluja. Ja tämän takia tämä koettiin eriarvoistavana ja sitten vastauksissa tuli hyvin esiin niitä erilaisia negatiivisia hyvinvointivaikutuksia, joita tämä malli on sitten, niitä reaktioita, mitä niin kuin koettiin, mitä ne työntekijät vastaanottivat sitten asiakkailta. Ja tämän mallin koettiin rankaisevan paitsi näitä kaikkein heikoimmissa asemassa olevia, myös sitä niin kuin vähän suurilukuisempaa joukkoa, joka aktiivisesti haki työtä sitä löytämättä. Mutta koska sitä työnhakua ei luettu niin kuin tämmöiseksi legitiimiksi aktivoitumisen muodoksi, niin se erityisesti turhautti heitä ja se turhautti myös näitä työntekijöitä. No, mallin toinen keskeinen ongelma on se, että se kannustaa tämmöiseen vääränlaiseen aktiivisuuteen, joka ei siis perustu siihen asiakkaan tarpeeseen, motivaatioon tai työvoimapoliittiseen tarkoituksenmukaisuuteen. Eli nähtiin, että malli lisää tämmöistä näennäisaktiivisuutta, jossa siis tavoitteena on oikeastaan se aktiivimallin minimiehtojen täyttäminen, joko sillä 18 tunnin työpanoksella tai tai osallistumalla siihen viiden päivän kurssille. Ja sitten niissä vastauksissa kuvattiin paljon niitä kaikenlaisia seuraamuksia, mitä tästä sitten niin kuin tavallaan aiheutui. Et oli paljon keskeyttämisiä, poissaoloja, palvelujen häiriintymistä ja tavallaan sitten jouduttiin asettamaan niitä määrällisiä kattoja niille osallistumisille. Kolmas keskeinen syy, minkä takia aktiivimalli ei toiminut tai ei toimi asiantuntijoiden näkökulmasta, on se, että se malli vie palvelutyötä kauemmas sellaisesta asiakaslähtöisyydestä, jossa asiakkaan kanssa tehdään tämmöistä pitkäjänteistä tavoitteellista työtä työllistymisen eteen, sen työnsaannin helpottamiseksi.
Ja tässä on niin kuin tämä kriittinen tekijä on tämä motivaatio, jonka herättämiseen tämmöisen niin kuin sanktioinnin tai kepin, sanktion uhkan välttämistä ei pidetty tämmöisenä oikeana keinona, riittävänä keinona. Ja näillä asiantuntijoilla oli hyvin erilaisia strategioita tavallaan niin kuin tasapainoilla niiden asiakkaiden odotusten ja sitten näiden työvoimapoliittisten vaatimusten välillä. Mutta sitten siellä moni piti niin kuin hyvin tärkeänä tämmöistä motivointityötä, että haluttiin niin kuin esimerkiksi hoksauttaa asiakasta ymmärtämään, että mikä olisi hänen kannaltaan niin kuin hyvä asia. Ja tavallaan niin kuin haluttiin muokata sitä asiakkaan motivaatiota niin kuin pois siitä, pelkästään sitä aktiivimallin täyttämisestä niin kuin tämmöisten kestävämpien ratkaisujen löytämiseksi. Neljäs syy oli tämä mikä tässä alkuvaiheessa varsinkin synnytti sitä purnausta, oli tämä lisätyö, mikä aiheutui näistä ohjeistusten epäselvyyksistä siitä, että ei tiedetty, mikä on se legitiimi aktivoituminen. Ja siitä, että tämä työnjako koettiin niin kuin hyvin epäreiluna TE-toimiston ja näiden työttömyysturvan maksajien välillä. Eli tässä sitten nähtiin, että se asiakas joutui niin kuin tämmöisen pallottelun kohteeksi monta kertaa, koska TE-toimiston asiantuntija ei voinut antaa sitä lopullista hyväksyntää asiakkaalle tästä asiasta, että tämä aktivoituminen olisi niin kuin lopullisesti hyväksytty. No näiden haastattelujen perusteella tämä viimeinen ongelma tavallaan niin kuin oli ehkä jo lientynyt siinä mielessä, että tämä ohjeistus oli selkeytynyt ja tämä työllisyystilanteen paraneminen myös niin kuin tavallaan lisäsi sitä ikään kuin sitä sopeutumista siihen työhön. Okei, mä menen nyt. Varmaan vähän täytyy kirjaa, että pääsään seuraavaan. Mä nopeasti käyn nämä läpi. Tämän aiheen kannalta tärkeät. Okei, eli siis spontaanisti näiden asiantuntijoiden ehdotukset niin kuin liittyvät yleensä niin kuin mallin tasapuolisuuden ja paremman kohdentumisen korjaamiseen. Eli haluttiin niin kuin riittävästi niitä keinoja siihen aktivoitumiseen, taikka sitten haluttiin sitä kohderyhmää rajata jollakin tavalla, siis kattavuutta muuttaa, taikka sitten muita ehtoja muuttaa, joustaa, pidentää sitä tarkastelujaksoa. Aika moni oli sitä mieltä, että tarvitaan niin kuin muutakin. Tämmöisiä niin kuin pidemmälle meneviä muutoksia tässä palvelutyössä, palvelujärjestelmässä, että tämmöinen oikea työvoimapoliittinen aktivointi tavallaan niin kuin voisi niin kuin edetä, olisi mahdollinen. Eli nämä keinot oli siis tämmöinen positiivisen kannustamisen keinot. Porkkanat, tämmöiset bonukset. Haluttiin lähteä mieluummin liikkeelle siitä positiivisesta, jonka ajateltiin tavallaan niin kuin ajavan sitä motivoitumisen asiaa paremmin. Ja toinen oli tämä asiakaslähtöisyys, joka olisi tavallaan niin kuin vastakohta tälle järjestelmälähtöiselle menetelmälle. Eli haluttiin enemmän sitä asiakkaan kohtaamista ja tämmöistä henkilökohtaista ohjausta, ja varsinkin siellä alkupalvelutilanteessa.
Kolmanneksi tämä palvelun kokonaisvaltaisuuden kehittäminen. Eli otetaan huomioon sen asiakkaan koko elämäntilanne ja ne keinot, mitä tavallaan tarvitaan siihen työhön. Tällaiset yksilöllisesti räätälöidyt polut kuuluu siihen ja tämmöinen kestävämpi palvelu tai kestävämpi menetelmä, joka ikään kuin kannattelee sitä asiakasta sen prosessin. Ja nämä tehokkaamman työllistämisen keinot, muun muassa juuri tämä työtarjousten tehostaminen, muun muassa tämän keinoälyn avulla oli yksi semmoinen ehdotus, mitä siellä tuli esiin. Ja sitten viimeisenä, mutta ei vähäisimpänä, asiantuntijat toivoivat ennen kaikkea, että he pääsisivät mukaan tähän uudistamis- ja kehittämistyöhön, koska nämä aktiivimallin puutteet tavallaan niin kuin näyttäytyi heille osoituksena siitä, että hallinnolla ja viranomaisilla ei ollut oikea käsitystä siitä maailmasta, missä he työskentelee ja toimii ja minkälaisten asiakkaiden kanssa he on tekemisissä. Kiitos. Kiitos. Siinä tuli myös paljon positiivisia kehittämisiä.